Moikka! Hei, katsotaan nopeasti, että miten me päästään tässä Sitemapsissa alkuun. Eli Sitemaps löytyy osoitteesta app2.sitemaps.com. Ja tämä on tätä kautta, kun tämän aukaisee, niin näkyy tämmöinen defaultti-näkymä, ja täältä oikealta ylhäältä klikataan tuo Sign Up. Ja Sign Upiin pystyt tulemaan sisään ihan Google-tunnuksella, Microsoft-accountilla tai luoda uuden, mutta joka tapauksessa pitää rekisteröityä uudenlaisella tai uutena käyttäjänä tänne Sitemapsiin. Sähköpostiin tulee kuittaus, vahvista se ja sitten pääsee ihan sisään loggautumalla noilla tunnuksilla. Ja eka kertaa, kun tänne tulee sisään, niin näkymä näyttää tältä. Eli meillä on siellä lokaatioikkuna täällä oikealla tai täällä vasemmalla laidalla. Samoin meillä on tehtävä sekä lokaatio- ja tehtäväikkuna tässä keskellä, josta löytyy sitten startti- ja lopetusaika ja muita sarakkeita. Myös aikajana löytyy täältä, sekä meillä on myöskin tämmöinen playhead tässä osoitin, jota pystytään sitten mennä tuolla aikajanalla eteenpäin ja taaksepäin. Properties-ikkuna, missä on enemmän asetuksia, ja kokonaisprojektin kestosta esimerkiksi löytyy tässä. Pystytään pistämään kuvaa ja lisätä, miten me halutaan tätä kyseistä projektia näyttää. Onko se päivän perusteella, halutaanko katsella tätä projektia tuntien, minuuttien vai vuosien perusteella. Pystyy lisäämään omia tietoja, jos on esimerkiksi just asiakasprojektia ja muuta, niin heidän kuvia tänne. Alhaalla on sitten tämä kartta. Defaulttina meillä on heti OpenStreetMap, siellä näkyy, pystyy käyttämään myöskin ihan omia dronekuvia tai serveriltä hakea suoraan VMS-näppejä ja käyttää PDFiä ja sen sellaista. Ei välttämättä tarvitse karttaa ollenkaan, riippuu vähän projektista, että mitä tekee. Tässä on näkynytkin, pystyn näitä ikkunoita siirtelee tästä keskipolkista, menee hiirellä siihen, se antaa tuon nuolen kumpaakin suuntaan, niin pystyy muokkaamaan tuota näkymää sitten omanlaisekseen. Zoom toimii sekä aikajanalla eteenpäin ja taaksepäin hiirerullalla ja kontrollipohjassa, niin pääsee zoomaan ihan samalla tavalla niin kuin kartallakin pystytään tuomaan sitten tänne Google Mapsiin. Napataan tuolta joku alue meille valmiiksi. Vaikka tuommoinen. Mä käytän nyt mun piirrossa tätä OpenStreetMap-pohjaa. Mikäli teillä on jotain, että haluatte piirtää puhtaasti PDF:n päälle tai muuta, niin se onnistuu myöskin. Täällä on esimerkiksi tämä silmä, mitä kautta tämän saa pois, ja tähän pystyy tuomaan täältä Addin kautta sitten esimerkiksi jotain kuvaa tai PDF tai muuta, ja käyttää sitä pohjakarttana, tai sitten tuoda niitä dronekuvia tai suoraan serveriltä jotain alueellisia kuvia onnistuu kyllä. Eli tavallaan vähän ei ole rajattu sitä, että mihin sitä piirretään, että projekti ja yritys ja näin pois määrittelee sitten sen, että minkä päälle suunnitellaan, tai tuodaan sitä aikataulua sitten. Lähdetään liikkeelle, tuossa vähän vilahtikin, eli Addin alta löytyy sitten meidän piirtotyökalut, eli polygonit, polylineit, rectangle ja näin poispäin. Pystytään pistämään myöskin textboxeja semmoisella ajatuksella esimerkiksi, että halutaan tietyssä vaiheessa, että on joku tietty huomio jollain työtehtävällä tai ajanjaksolla tai muuta vastaavaa. Mutta lähdetään liikkeelle vaikka nopeasti tuosta valikosta. Meillä on täällä ylhäällä tämmöinen navigaatiovalikko. Userin alla löytyy asetuksia, saatavina englanti ja suomi, sekä pystytään noita metrejä ja fiittejä valitsemaan, jos halutaan, milloin alkaa projektin, mikä on ensimmäinen päivä projektilla, riippuen maasta. Halutaanko nähdä viikkonumeroita ja sen sellaista asetuksia pystyy mukaan. Projektin alla pystytään lisäämään uusia projekteja, eli klikataan New, annetaan nimi ja pääsee heti sitten käyntiin uudella projektilla, ja se näkymä näyttää just täältä, että se on ihan blankko. Browsin alta löytyy ne kaikki projektit, mihin sinä kuulut tai mitkä olet tehnyt tai muuta, että sitten kun tulee seuraavana päivänä, jos tuntuu, että ei ole loggautunut sisään, niin loggaa sisään ja sitten browsin alta löytyy ne tehdyt projektit. Reload päivittää uudelleen sivun ja lisenssistatusta. Työviikon asetuksia pystytään tekemään, custom properties asetuksia pystytään tekemään, pystytään rimmaamaan vähän sitä näkymää, että missä tuolla aikajanalla mennään. User access, sieltä pystytään lisäämään sitten käyttöoikeuksia tähän projektiin tai käyttöoikeuksia tietylle välilehdille, jos haluaa. Snapshot on äärimmäisen tärkeä pointti, käydään sen läpi, eli tätä kautta me pystytään tekemään semmoinen backup projektin tämänhetkisestä näkymästä. Klikataan tuosta New Snapshot, se antaa tuosta uusi versio 1.0. Ja tämä on nyt tämänhetkisestä tilanteesta backup, eli tämmöinen näkymä. Ja tähän pystytään palaamaan. Kannattaa tiimin kanssa käydä läpi, että kuinka usein näitä snapshotteja ottaako kerta viikkoon, kerta päivään, ihan kuin vaan. Ja ne listautuu tänne sitten, ja niitä voi sieltä peräpäästä sitten poistaa, jos tarve vaatii. Mutta se on ihan hyvä, jos on useampi työntekijä siinä samalla projektilla, niin sitten pystytään palaamaan tavallaan tähän takaisin, jos tuleekin jonkinnäköinen virhe tai muuta. Tai että on tehty jotain päällekkäisiä, niin pystytään siihen edelliseen versioon sitten palaamaan. Tämän snapshotin alla myöskin pystytään tekemään tämmöinen julkinen presentaatiolinkki. Painetaan tuosta sinisellä pohjalla, tuolla lukee Create, niin me saadaan täältä sitten semmoinen
jaettava linkki tähän kyseiseen projektinäkymään. Tätä projektinäkymää voidaan muokata sellaiseksi kuin halutaan sen näkymään, että esimerkiksi, että siellä ei näe aikajana ollenkaan, siellä näkyy vain pelkkä kartta tai sitten toisinpäin, tai näitä ikkunoita pystyy ottaa pois tai piilottaa ja sitten ottaa tuosta uuden presentaatiolinkin, tekee uuden snapshotin ja tekee uuden presentaatiolinkin, ja tämän linkin pystyy ihan sähköpostilla sitten jakamaan eteenpäin. Ja siinä näkyy sen hetkinen tilanne esimerkiksi viikkokatsauksessa, jos halutaan katsoa vaikka tulevien 2 viikon suunnitelma, niin tämä linkki toimii sellaisena. Se pystyy myöskin jakaa semmoiselle ihmiselle, jolla ei ole oikeuksia tänne, eli se on vaan pelkästään puhtaasti semmoinen view-only-linkki. Täältä pystytään antaa pikkusen asetuksia tuolle kyseiselle projektille tai sille linkkinäkymälle sitten. Toinen on projektin kloonaus, eli se on mahdollista tässä, jos haluaa tehdä tavallaan sellaisen pohjaprojektin, ja tiedät, että mulla tulee näitä useampia, niin tämän projektin pystyy myöskin kloonaamaan ja käyttää pohjana sitten seuraavaan hankkeeseen, jos on tarvis. Myöskin jos tarvii deletoida jokin projekti ihan kokonaan, niin se onnistuu tuosta. Viewn alta tuossa tulikin pikkasen, eli täällä Viewn alla on nämä kaikki ikkunat, mitä tästä on. Nämä saa on-offiin. Sieltä löytyy myöskin tuo filteri, vertikaalinäkymä, eli nämä on nyt saadaan sitten tällainen vertikaalinäkymä. Se on tosiaan nyt on, ja nyt mä otan sen off. Ihan samalla tavalla niin kuin toi properties-ikkuna tuolla oikealla laidalla, eli tuo asetusikkuna, niin sen pystyy ottaa tuosta pois, jos haluaa vähän lisää tilaa tälle projektille. Semmoinen, mikä siellä on harmaana, on tämä filteri, äärimmäisen käytännöllinen työkalu, jos sulla on satoja rivejä ja haluat jotain tiettyä vaikka silta-asioita sieltä sorttaa, niin toimii vähän niin kuin hakuna sitten, että jos jokin työtehtävä on, niin se zoomaa sitten tuon valitsemalla Gantt-näkymän, eli tuon aikajananäkymän tai sitten map viewn, vaikka kummatkin, niin sitten se zoomaa siihen kohtaan, jos sä haet jotain tiettyä tehtävää. Mutta se on tosi kätevä työkalu, mutta se on defaultina piilotettu tuolla. Mutta täällä pystyy tosiaan ottaa näitä vaikka kantin tuosta pois kokonaan, jos sieltä tuntuu. Importti ja exportti kummassakin toimii XML, Excel, voit tuoda toisesta ohjelmasta, mikä tahansa suunnitteluohjelma, esimerkiksi sulla on suunnitelma jo valmiina jossain MS-projektissa tai vastaavassa, niin XML sieltä ulos ja täältä sitten importtina sisään. Samoin Excel-puoli onnistuu myöskin. Excelissä oma formaatti, tuolla Helpin kautta löytyy sitten se ohje, että millaisessa formaatissa tuo Exceli pitää olla, että se data tulee sisään. Samalla tavalla exportti sitten ulospäin, eli jos sulla on tässä suunniteltu ja haluat sitä jatkotyöstää tai että sitä jatkotyöstetään jossain vaikka jossain toisessa suunnitteluohjelmassa, niin onnistuu datan tuominen. Eli täällä pystyy tekemään suunnitelman. Se eksporttaa ulos sitten tuon puhtaan tehtävädatan, eli se suunnitelman. Noita piirtoja ei, että jos haluaa piirrot, niin tää pystyy sitten tuomaan PDF-inä ja kuvana ja DXF-nä ulos sen kyseisen projektin. Ja tuosta, jos mä valitsen tuon exportin, niin täältä valitaan sitten formaatti, missä formaatissa me halutaan se ulos, onko se portrait vai landscape, yleensä se on vaakataso. Ja pystyy sitten omia viitteitä lisäämään tuohon tekstille. Batch-exportti pystytään ottaa esimerkiksi sitä viikkoajanjaksoa. Siellä on nyt 4 failia tulossa 4 eri viikolta raporttia. Eli aika se yleinen, mitä tehdäänkin. Yleensä piirretään PDF, mutta tässä me pystytään tekemään tuo suunnittelu tässä ohjelmassa ja sitten me pystytään printtaamaan se ulos 4 eri viikossa. Niin se nopeuttaa sitä PDFien tarkastelua. Helppi tosiaan on hyvä pitää auki tuossa sivussa samalla, kun tämän kanssa aloittelee. Hakutoiminto on äärimmäisen nopea. Helppi ei ole kovin pitkä. Siellä on ihan perusasiat, mitä ohjelmasta löytyy. Tosi hyvä pitää tuossa rinnalla. Superuser on minulla tässä. Olen ohjelman superusereista, niin se ei löydy kenttänä sitten muualta. Mutta lähdetään vaikka piirtohommiin sitten. Eli tehdään kuvitteellinen aluerakennus esimerkki. Lähdetään siitä, että mä haluan valita nyt jonkin alueen, mitä mä piirrän. Valitaan tuo polygon. Aloitusklikkaus tulee kartalle halutulle alueelle, klik. Ja sitten mennään tuonne, klik ja klik ja klik ja klik. Ja mä tuossa klikkasin sitä vihreätä pallukkaa, eli se oli sen päätepiste, niin se lukitsi sitten tuon polygonin ja se loi sinne tuon alueen ja antoi sille tuon työkalun mukaisen nimen, eli polygon nimen. Ja tämä kyseinen nimi löytyy myöskin täältä Locations-kohdalta, samoin niin kuin se Locationsin tässä kohdassa myöskin tuo sama nimi löytyy, mutta lisätään tälle nimi, kaksoisklikkasin tuota nimiä, niin rakennusalue. Tässä meillä löytyy nyt rakennusalue. Nyt se näkyy, että se on tuommoinen ihan vihreä alue tuossa. Lisätään toi fill colori pystyy, eli täyteväriä pystyt ihan muokkaamaan, jos haluaa vaikka keltaisen tai sitten
värikarttaa valitsemalla tuosta vapaa-valintaisesti nuolella, niin pystyy, nyt se on tuo keltaisella, mutta lisätään sitten vielä vaikka reunaväriin. Mä haluan, että täältä löytyy, siellä on line color, se on nyt black, niin laitetaan siihen vaikka red. Noin, nyt se muuttui tosiaan control-pohjassa hiiren rullalla zoomaan edestakaisin niin pääsen vähän lähemmäs. Line widthia laitetaan siihen vähän enemmän, niin se erottuu noin. Nyt mä haluan kuitenkin piirtää nämä mun kerrostalot täällä, niin mä nappaankin tuon fill colorin, lisätään tuohon, että none, niin se poistuu siitä ja mä pystyn käyttämään tätä rakennusalueen piirtoon sitten. Tuo teksti tuosta, niin se on automaattisesti show captionina, eli se näkyy siellä, mutta kun mä nappaan sen tuosta pois, niin näkyy vaan tuo alue. Ja sitten mulla on tässä kerrostalot, niin piirretään tuosta kerrostalot. Rectangle ei taida ihan onnistua, joten käytetään tätä polygonia sitten. Ja voisi zoomata eteenpäin, alkupiste, ja niin tarkasti kuin haluaa, niin voi sen kerrostalon tai alueen, mikä sitten onkaan, onko putkia, onko mitä tahansa. Tämä luo näitä tämmöisiä laatikoita tänne, on nurkkapisteitä, ja niitä pystyy sitten kuinka tahansa tarkasti haluaa näitä muokata, niin niitä pystyy lisäämään, kun tulee tuommoinen ristinmerkki, niin klikkaa siinä, niin saa uuden nurkkapisteen, kun klikkaa uudestaan, niin se lähtee pois. Et jos niitä tulee liikaa, niin se onnistuu myöskin. Nyt se loi tonne tosiaan ton kerrostalon, sen nimi on Polygon, koska mä käytin Polygon työkalua. Jos mä haluan tää näyttää aika samalta, niin mä klikkaan tätä Polygonia, nyt tuohon tuli toi reunaviivat tuohon, niin mä pidän kontrollin pohjassa ja hiirellä lähden raahaamaan, niin mä saan siitä duplikaatin, mun ei tarvitse piirtää sitä uudelleen. Sitten mä päästän irti hiirellä ja sitten control irti, niin mä sain siitä nyt sitten duplikaati. Tehdään vielä kolmaskin tuosta. Noin. Eli nyt mulla on kaikki kerrostalot, mä piirsin sen vain yhden kerran. Ne löytyy täältä nyt rivissä, lisätään tolle nimi, että kerrostalo 1, kerrostalo 2 ja kerrostalo 3. No, se otti nuo kaikki nimet nyt ja muutti ne. Eli nyt mulla on piirretty lokaatiot. Laitetaan varastolle, tuosta mä valitsen vaikka rectangle ja haluan sen tuohon hiirellä aloitan ja lähden piirtämään ja siitä näkyy tuo metrimäärä, sanotaan, että se on vaikka just tuon suurin piirtein 8 metriä. Ja päästän hiirellä irti, niin se tulee, tässä on myöskin tämmöinen, millä pystytään siirtämään. Ja jos mä haluan tietää tarkemmin nyt tästä, niin täällä oikealla kun näkyy, niin täältä tykkää distances, eli mä näen tavallaan, että mitkä noi metrit tuossa on, ja pystyn sitten tarvittaessa muokkaamaan, jos haluaa vaikka tarkkoja sijainteja esimerkiksi jollekin koneille tai muuta, niin se onnistuu, tai sitten lisätään vaikka tuo neliömäärä, niin se on 24 neliöä tämä kyseinen varastoalue. Sen nimi on nyt rectangle, kun käytin tuota työkalua, niin varastotila 1. Laitetaan tuohon. Ja samoin lisätään siihen vaikka tuommoinen, laitetaan 2,5 metrin tila vaikka työkoneelle. Tai oli se sitten puita tai putkia tai että se voi olla, että pohjakartta voi olla esimerkiksi just joku IV-kanava, missä tulee just sen putken verran sitten tilaa, niin pystyy tekemään sitä suunnittelua siinä. Nyt meillä on tosiaan nämä alueet piirretty tähän näin. Tämä alue ei kerro tai ei anna vielä näitä tehtäviä. Eli mulla on kerrostalo 1, 2, 3 varastotila ja työkone täältä. Löytyy locations and task, mutta näillä ei ole vielä mitään tehtäviä. Niin tehdäänpä sitten tehtävät näille. Tehdään vaikka tuosta, että kerrostalo 1, pohja valuu. Kerrostalo 2, pohja valuu. Ja tässä näitä tehtäviä pystyy ihan vaan klikkaamalla tuossa uudelle riville. Se saa tuommoisen ID-tunnuksen tuosta ja tuommoisen ikonin, ja kaikki tulee tavallaan lähtökohtaisesti samalle ajalle. Tässä näkyy nyt, että ne tulee tuohon aikajanalle sitten, kun ne on tehty, ja niitä pystyy sitten sen jälkeen muokata. Laitetaan tuohon, meillä oli vielä varastotilan rakennus. Noin. Ja nämä tosiaan lähtee startti tästä päivästä. Mikäli tämän kokonaisprojektin aikataulu on jotain muuta kuin tästä päivästä, niin sitä pystyy jo alussa heti muokkaamaan. Eli tästä pystytään valitsemaan, että milloin se alkaa. Jos tämä alkaa sanotaan vaikka huhtikuun tai toukokuun ekasta, ja tämä päättyy nyt sitten vaikka kesäkuun loppuun, niin sekin onnistuu. Nyt mun nämä kerrostalo pohjavalut ja nämä löytyy täältä kyllä
mutta lähdetään ne kaivaa tuolta. Otetaan vähän lisää tuolta, niin tuodaan ne joko valitsemalla kaikki ja siirtämällä sinne kyseiseen paikkaan, tai sitten ihan lähtökohtaisesti myöskin pystyy jo sen aloitusajan valitseen. Mutta mulla alkaa nyt 1.5. nämä kaikki työtehtävät tässä. Se tietysti ei ole, se olisi hienoa, jos näin olisi tai pystyisi menemään, mutta yleensä ne ei mene. Pohjavalut menevät todennäköisesti ihan sille järjestyksessä vähän riippuu, että miten sinne halutaan. Otetaan varastotilan kasaus vähän aikaisemmin, koska se kuitenkin pikkasen etukäteen sinne. Samoin otetaan työkoneen tuontityömaalle. Jätetään se vaikka koko projektin ajaksi. Mutta tässä aikajanalla, niin kuin huomaatte, niin pystytään muokkaamaan tätä aloitusajankohtaa ja lopetusajankohtaa. Se muokkautuu automaattisesti tänne. Myöskin samoin, jos nappaa tuolta edestä tai takaa, niin pystyy sitten työtehtävän kestoa muokkaamaan. Jos tässä nyt menisi muutama päivä, 4 päivää vaikka, ja annetaan työkoneen tuonti olla tuolla pohjavalussa. Valitettavasti en ole ammattilainen, niin en osaa ihan sanoa, että kauanko menee, mutta leikitään, että se on vaikka 14 päivää. Nämä pystyy myöskin muuttaa, että jos haluaa ihan tuohon kirjoittaa, että toi on vaikka 7 päivää tai 15 minuuttia tai 2 tuntia tai 7 tuntia, niin sekin onnistuu kyllä. Ja näitä pystyy kätevästi liikuttelemaan tässä aikajanalla, ja näille pystyy lisäämään myöskin sitten, jos halutaan jotain lisämääreitä täältä Properties-ikkunasta, tai jos halutaan vaikka vaiheistaa joku tietty alue, niin se maalaa sen eri värillä. Jos on joku tehtävät muuttuu, aikataulut muuttuu, niin jos halutaan, että joku menee ASAPina toisen eelle, niin pystytään sellainenkin määrittämään, niin sitten se tavallaan tuosta työtehtävistä näkyy. Mutta täältä pystytään esimerkiksi lisäämään custom properties kautta, lisätään vaikka sinne betoni tai betoniauto tai muuta. Valitaan tyyppi. Mä haluan, että sinne tulee vaikka numero, montako betoniautoa tai muuta vastaavaa. Nyt se on siellä valikossa. Painetaan plussa uudelleen sarakkeesta ja se löytyy täältä. Valitaan se betoni tuohon. Pohjavaluun betoniin. Laitetaan vaikka, mitä se nyt sitten voisi ollakaan. Niin. Ja toiset käyttää jotain euromääriä, materiaalia, kuutioita ja sen sellaisia, mutta tavallaan sitä liikkumavaraa on, jos haluaa vähän lisädataa tuonne tai seurata jotain. Tämä toimii ihan sillä tavalla manuaalisesti, että tämä ei myöskään hälytä missään eikä anna mitään ilmoituksia. Samaten niin kuin tämä completion rate, eli valmistumisprosentti, tämä pitää myöskin tänne ihan itse manuaalisesti pistää. Mutta meillä on tosiaan nyt työtehtäviä, löytyy aikajanalta, meillä on myöskin nämä piirretyt alueet. Nyt se, mitä meidän pitää tehdä, niin me pitää nämä yhdistää. Eli nämä näkyy, jotta nämä näkyy tässä aikajanalla, onhan tämäkin ihan kiva, mutta ne on vain erikseen, niissä ei ole tavallaan mitään sellaista, niin laitetaan arvoa näille. Tehdään sillä tavalla, että lisätään vielä näille tehtäville, kerrostalotehtäville, niin tuommoinen päätehtävä, eli pohjavalut. Sieltä tuli vähän ylimääräistä, eli katsotaan, se menee tuonne ja mä valitsen nämä kyseiset kerrostalopohjavalut täältä. Nappaan kiinni ja valutan tuohon pohjavalun päälle, niin niistä tulee alitehtävät. Näkyy myöskin täällä aivajanalla. Ja ihan samalla tavalla pystytään sitten lisäämään. Mä pystyn tälle kerrostalo 1 pohjavalulle hiiren oikealla klikkaamalla tämän päällä, niin mä pystyn lapsitehtävän tähän pistää, kloonata tämän. Mä pystyn myös ketjuttaa tehtäviä ja asettaa sen näkymään, että mä haluan nähdä tämän kyseisen tuossa aikajanalla. Ja jos se on tämä kyseinen tehtävä vaikka kartalla piilossa, niin zoom to selection, niin se löytää tuo kartta, zoomautuu sitten siihen suoraan. Samoin tälle kerrostalo 1 mä olisin voinut tehdä tuon parenttitehtävän, eli tuon pohjavalutehtävän ihan klikkaamalla tuosta hiiren oikealla, mutta tämä on aika hyvä. Kokeillaan vaikka valitaan noi kaikki pohjavalut tuosta. Mä valitsen tuon rivin, pistän kontrollin pohjaan, valitsen seuraavan, tai sitten pystyy ihan hiirellä, kun nappaa tällä tavalla ja maalaa näitä, niin se onnistuu myöskin oikein hyvin. Lisätään tuosta. Ja tuo ketjutus, eli dependency valitaan täältä ylhäältä, kun sitä klikkaa, niin jokaisen tehtävän tuonne päähän tulee tuommoinen harmaa laatikko. Se kertoo siitä, että siitä napataan kiinni ja valitaan sitten se, mitä me halutaan tavallaan ketjuttaa. Jos mä haluan nyt tämän pohjavalu 1, tai että 2 tulee 1 jälkeen, nappaan siitä hiirellä, tulee tämmöinen punainen ketjutusnuoli, ja se nappaa sen sitten uudelleen, tai sitten pikanäppäin D-tä tuolta. Otetaan toi 3. kerrostalo tuonne. Niin huomaatte, että se aikana kestot pysy ennallaan, mutta tuo aikajana meni nyt hieman eteenpäin sitten. Mutta se ei haittaa meillä mitään. Sitä pystytään tekemään. Samaten, jos tästä lisätään vaikka alitehtävä tuolle. No, oli caps-lock päällä.
niin se näkyy tuolla. Se voi olla kestoltaan mitä tahansa, mutta se pysyy tuolla alla sitten. Se ottaa tuon tehtävän tuosta parentitaskista, mutta niitä pystyy sitten muokkailemaan kyllä, jos tarve vaatii. Mutta selkeät hierarkiavärit tästä löytyy myöskin jos halutaan hierarkiavärityksen ottaa pois, niin voi toki pistää sitten omatkin värit, jos haluaa näin. Mutta sieltä tulee samoin bar names, näyttää vain, jos on tarvetta esimerkiksi näyttää aikataulua, mutta ei niitä tehtäviä, niin voidaan piilottaa nuo nimet tuolta. Ja samoin toi completion tuolta, jos lisätään tuonne pohjavalo on vaikka, se on vaikka 60 pinnaa ja kakkostehtävään on 10 ja toi on vaikka nollilla, niin tuolta completioniin niin nähdään sitten, että missä mennään, jos tarvittaessa haluaa noita katsoa ja seurata. Tehtäville on aina tietysti lisättävä tosiaan se lokaatio. Meillä on nyt tämä kerrostalo 1 pohjavalo, mutta meillä ei ole sille lokaatio. Meillä on tehtävää ja me ollaan ketjutettu ja lisätään sille vielä lokaatio, eli tuohon, niin sitten me nähdään se kartallakin ihan oikein, mihin tämä työkalu on suunniteltu. Valitaan lokaatio tuosta 3 pisteestä, valitaan kerrostalo, ihan samalla tavalla 2 kerrostalo ja 3 sieltä kerrostalo 3. Toinen vaihtoehto on, nyt ne hävisi, niin kuin näkyy tuolla kartalla, se johtuu siitä, että tämä meidän osoitin on täällä noiden kerrostalojen täällä vasemmalla laidalla tässä pystyssä. Ne tulevat näkyviin sitten, kun mennään siihen päälle ja näyttää hienosti sitten, että milloin kukin työ on käynnissä. Toinen vaihtoehto tämän lisäksi, että pystytään täältä lokaatiosta tämä 2 pisteen takaa valitsemaan ja yhdistämään tähän niin kuin karttanäkymään on sellainen, että tässä oli tämä työkoneen tuonti työmaalla, se oli tuo työkoneen paikka, niin mä valitsen tämän kyseisen rivin, siihen tulee tämmöinen ristiinoloinen merkki ja siitä näkyy, että tuo reuna vähän muuttuu. Mä valitsen tuon ja se napsahtaa tuo työkone tuonne. Tehdään sama tälle toiselle. Noin. Nyt meillä on varastotilan ja tuo työkoneen tuontityömaalla paikka tuonne valittuna. Ja nyt kun mä tätä aikajanaa tässä katson, lähdetään alusta, niin varastotila tulee ensin, näkyy kartalla heti. Työkoneen paikkakin löytyy sieltä ja sitten me päästään tuonne kerrostalotehtäviin. Eli pohjavaluprosessi alkaa. Tässähän tietysti ainahan näissä on niin kuin tosi monta alitehtävää. Mä näytän nyt vaan tämmöisellä ihan nopealla karkealla tasolla, mutta näitä alitehtäviä tosiaan voi olla vaikka mitä ja niitä yleensä onkin, että se ei ole aina ihan näin simppeliä. Mutta varastotila itse asiassa, kasaus ja rakennus on siellä, mutta se voi pistää vaikka tonne asti. Ne näkyy tosiaan kerrostalo pohjavalo 1 on käynnissä, kerrostalo pohjavalo 2 jatkuu ja sitten tulee toi 3. Ja sitten kun me ollaan tehty, niin ne poistuu kartalta, mutta tässä on myös hyvä puoli se, että me pystytään noilla värityksillä vaihtelee, me pystytään tekemään ennakkoon tyylittelyä ja myöskin jälkikäteen, että jos me halutaan, että on käynnissä oleva ei ole vihreä, vaan se vihreä on sitten heti jälkikäteen, niin me pystytään tyylittelyllä hoitaa tämä asia. Eli noilla värityylittelyillä. Location sen tähän kurkataan vielä sinne, eli jos halutaan tavallaan vähän seurata ja katsoa lokaation perusteella, että mitä siellä tapahtuu kerrostalo ykkösen alla, niin tätä kautta pystytään sitten sorttaa. Esimerkiksi toiset tykkää käyttää just, että mä haluan katsoa nyt, niin kuin, että mikä lähtee käyntiin niin kuin ihan ensimmäisenä. Pystytään sortaamaan lokaation perusteella, että mihin lokaatioon mennään sitten seuraavaksi töihin. Mulla on nyt tässä näitä työkoneita ja varastotilan rakennusta ja näitä pohjavaloja. Ja nämä on kaikki tällä yhdellä tabilla, eli yhdellä välilehdellä. Tämä on niin kuin, tämä voi olla nyt vaikka pääaikataulu, jos siksi ei voi nimetä ihan miksi tahansa. Jos mä haluaisin, että vaikka tuo varastotila tehtävä voidaan siirtää vaikka tuonne varastotilan rakennusta suorittavalle taholle, esimerkiksi on alikurakoitsija tai muu vastaava ei ole omaa väkeä, niin se onnistuu ihan vaikka raahaamalla tämä suoraan tuonne, niin se poistuu tästä näkymästä ja se putkahtaa tänne sitten tehtäväksi. Täällä All-välilehdellä tuo varastotila näkyy myöskin, se näkyy vaan tuollaisella vähän niin kuin karkeana zoomattuna ulos aikataululla ja noin pääaikataulu välilehdellä olevat löytyy tuolta yhä edelleen. Näitä täpejä pystyy tosiaan tuosta plussasta lisäämään ja se mikä on ihan hyvä nyt sitten, jos on tarvetta, niin pystytään tosiaan täältä projektin alta, user accessin alta lisäämään urakoitsijoille niitä käyttöoikeuksia. Jäikö tuonne väliin? Niin taisi jäädä. Kokeillaan uudestaan. Noin. Laitetaan siihen vaikka 2. Ja tehdään vielä 3. urakoitsija on kuitenkin tulossa. Niin näillä urakoitsijoilla tähän kyseiseen projektiin niin on lukuoikeudet. Lisätään tabispesifikit tuolta. 3 ei ole vielä aloittanut, niin laitetaan hänelle sitten myöhemmin. Tämä urakoitsija, niin
hänellä on tuohon pääaikatauluun pääsy pelkästään lukuoikeudet, keltainen on lukuoikeus, varastotilan lukuoikeudet on punaisella, eli ei pääse sinne, mutta lisätään sinne vihreä, samoin lisätään tälle toisellekin sinne varastotilan täville tuo käyttöoikeus. Ja kolmannelle sitten voidaan laittaa se 3 täbi, 4 täbi, 5 täbi, monta täbiä sitten haluaakaan luoda. Tässä voi käyttää ihan miten haluaa sen projektin, voi käyttää tavallaan sitä tyyliä, millä tavalla olette aikaisemmin omalla työmaalla jakanut näitä töitä esimerkiksi aliurakoitsijoille. Siellä ne käyttöoikeudet on, tuolta pystytään lisäämään noita kutsulinkkejä, mutta heille on nyt oikeudet. Adminina sinä, joka teet tätä, tai te, jotka teette tätä, niin teillä on käyttönäkymä ihan kaikkiin täpeihin. Ja se määritellään tosiaan sitten, kun tulee useampi käyttäjä tuolta, niin täältä User Accessista. Että jos haluaa, että oma väki kaikilla on kaikkiin näkyvyys, niin se onnistuu. Näitä täpejä ei toki tarvitse käyttää, mutta se on tehty tavallaan helpottamaan, että jos on niitä aliurakoitsijoita tai halutaan jakaa jollain tavalla noita tehtäviä tuosta. Tyylittelyjen puolesta voidaan hyvin katsoa ihan erillisellä videolla tai kerralla, että miten noita tyylittelyjä tehdään, mutta helpoin tapa on valita kyseinen tehtävä ja sitten lisätä sille jonkinnäköinen fillicolor tai reunarajaus, niin kuin me tehtiin tuossa aikaisemmin, jos vaikka kerrostalot on tietyn värisiä kaikki, niin me pystytään myöskin käyttämään tämmöistä tagia. Eli jos mä haluan, että nämä kaikki kerrostalot on vaikka nämä pohjavalotehtävät on kaikki vaikka ruskeita, niin mä lisään tuonne tuommoisen tagin kuin kerrostalo, ja se hyppää tänne kerrostalotagiin tai tänne stylin puolelle. Ja nyt kun mä klikkaan tästä, niin tämä asetusikkuna näyttää pikkasen erilaiselta, mitä se näytti tässä, kun me oltiin ihan tämmöisessä normaalissa kohdassa, niin kuin tämmöiseltä. Mutta nämä kaikki samat asetukset on saatavilla näihin styleihin. Se tarvii vain stylin kautta lisätä, ja sitten visuaalit lisätään täältä. Eli mä haluan, että toi fill color on kaikilla vaikka brown, ja sehän muuttuu heti tuo kerrostalo 1 tuolta ruskeaksi. Laitetaan sitten fontti backgroundi, laitetaan siihen vaikka hello, niin sinne tuli keltainen toi taustaviiva, sen vähän erottuu sitten, kun kartalla on paljon tavaraa. Ja mä pystyn lisäämään vaikka toi reunaviiva väri, se on nyt tuommoinen musta, niin lisätään se vaikka tuommoiseksi vähän oranssin väriseksi ja laitetaan siihen vähän vaikka ruutia lisää, niin saadaan vähän paksumpi. Noin. Ja nyt mulla on tämän niminen kerrostalotagi. Ja tämä kerrostalotagi tarkoittaa sitä, että jos mä lisään tämän kyseisen tagin johonkin tehtäviin tai vaikka kaikkiin tehtäviin, niin nämä samat tyylittelyt, samat tavat, niin ne on samalla värillä kaikki. Ja tämä helpottaa siinä kohtaa sitten, kun meillä on näitä useampia, lisätään tuosta, mä valitsen noin kerrostalot tuosta, 1, pohjavalo, 2 ja 3, ja valitsen täältä tämän kerrostalotagin, niin ne tulee kaikki sitten samalla värillä. Aina kun se vaihtuu tuo työmaa ja se näkyy tuossa kartalla, ihan samat värit ja tyylittelyt tulee siihen. Samalla tavalla sitten, kun lisättiin toi default timing on siellä, niin kuin, että se on oletuksena, mutta mä voin myöskin lisätä sinne kerrostalo ja lisätään siihen after, eli mitä tapahtuu kerrostalo after, että sitten kun se on tehty, niin tehdään sillä tavalla, että fill color on green, ihan puhtaasti vain green. Ja nyt samalla tavalla kuin tässä mä klikkaan tätä kyseistä tehtävää, siellä on tuo kerrostalo-tagi, niin mä lisään sille tuon kerrostalo, lisätään tuohon nyt after vielä. Niin mä pystyn lisäämään näille sitten tuon afterin tuolta. Eli tosiaan lisättiin tuo kerrostalo after-väri, joka tällä hetkellä ei muokkaannut, koska tämä kyseinen tagi on tällä tehtävällä. Lisätään se myöskin tuohon lokaatioon. Eli otetaan kerrostalo 1, kerrostalo 2 ja kerrostalo 3 ja lisätään sinne tuo kerrostalo after tagi, joka tarkoittaa sitä, että siellä näköjään tuo reunaväri jää vielä, mutta aina kun kyseinen tehtävä on tekeillä, se on tuollaisena oranssi reunavärillä ja tuolla ruskealla värillä. Sitten se muuttuu vihreäksi, kun se on tehty, ja seuraava kerrostalo pohjavalo alkaa ja näin eteenpäin. Eli tämmöisellä tyylittelyllä pystytään sitten prosessia kuvaamaan. Pystytään myöskin käyttämään kaikennäköistä ikonia. Tämä voisi olla vaikka raidoitettu tai vastaavaa. Mikä tahansa on semmoinen hyvä väritys näille. Tässä on tosi paljon tässä väritysasiassa, väritysmaailmassa voidaan katsoa sitä. Vielä erikseen voitte kysyäkin asioista, mutta kannattaa sitä testata. Yksittäisille tehtäville pystyy myöskin tosiaan muokkailemaan näitä värejä. Siellä oli nyt meidän työkonepaikalla esimerkiksi, niin siellä on vain pelkkä vihreä väri. Klikkaamalla sitä kyseistä lokaatiota tässä kartalla, niin pystytään valitsemaan sitten vaikka tuommoinen purppuraväri,
ja varastotilalle samoin lisätään sille vaikka tuommoinen joku turkoosiväri. Niin ne pystyy niinku erikseen ihan tuolla tavalla, mutta myös pystytään tekemään tuommoista massoitusta, eli massana, jos on toistuvia tehtäviä, niin niitä tyylittelyjä pystytään tekemään. Semmoinen asia on myöskin hyvä huomioida, jos käytetään, no oli se sitten maailmankarttaa tai sitten PDFiä tai muuta, täällä on myöskin tämmöinen ilmansuuntakään, niin tämä on ihan hyvä muistaa, mutta siinä kohtaa sitten, kun tämän kanssa leikkii ja siellä on useampi työntekijä täällä projektissa sisällä, niin tämä todennäköisesti näkyy myöskin, että jos tätä karttaa kääntää täältä. Mutta tässä suurin piirtein tällä pääsee alkuun hienosti ja katsotaan vielä hei yksi juttu. Joo, tehdään sillä tavalla, oli paljon puhetta siitä, että miten saadaan tavallaan tuota kartta näkymään. Jos mä haluaisin nyt tästä kyseisestä tilanteesta sanotaan vaikka, että otetaan vaikka tommonen tilanne, ollaan viikot 21 ja 22, että millaisella viikkonäkymällä me ollaan silloin. Mä haluaisin tästä tehdä jonkinnäköisen raportin. Mä teen sillä tavalla, että mä valitsen taas näkymää vähän. Aina kun täältä siirtää pois näkyvistä jotain, niin, niin ne napsahtaa tänne viewn alle, että ne saa sitten kokonaan sieltä kyllä takaisinkin, jos tarve vaatii. Tosiaan vähän zoomailen tässä, että mikä olisi tämä hyvä näkymä. Jos tässä tyhjällä tässä kantissa nappaa tuolla hiiren rullalla kiinni, niin pystyy liikuttelemaan ihan samalla tavalla niin kuin tässä kartan päälläkin. Nappaan tuolla hiiren rullapohjassa, niin pystyy asettelemaan sitten tuota näkymää, jos halutaan. Ja tehdään tuommoinen mappi-eksportti. Meillä on nyt tässä, katsotaan just toukokuusta just tuonne kesäkuulle, exportti map as. Otetaan vaikka PDF siitä, laitetaan landscapeen, niin mahtuu vähän paremmin. Tähän voi sitten kirjoittaa, mitä sitten haluaakaan. Se katsoo toukokuun ja se katsoo tuonne kesäkuun puoleen. Katsotaan, mitä se antaa. Se antaa tuolta. Noin. Otetaan tuommoinen aikaväli. Resoluutio voi tosiaan muokata pienemmäksi, isommaksi, kuinka iso halutaan. Painetaan export ja sieltä tuli näköjään. Napataan tuosta auki. Ja sitten otetaan toi toinenkin viikko. Näitä voi sitten muokata jossain Adobessa tai vastaavassa. Mulla on toi PDF Exchange Editor tässä, mutta se näyttää PDF sitten täältä. Tässä oli se ensimmäinen viikko. Laitetaan vähän, muokataan tuosta noin ja summataan tuotakin vähän noin. Eli tässä oli se yksi viikko, tässä on se seuraava viikko. Ja nämä PDF pystyy sitten tulostaa eteenpäin tai jakaa työmaalla tai projektin henkilöstölle muille. Täällä näkyy sitten, milloin tämä on eksportattu. Tässä on vähän viitteitä, jos haluaa siinä projektin nimi, jos on vaikka joku asiakas, niin siihen voi asiakkaan nimenkin pistää. Sitemaps tulee siinä, mutta pystytään lisäämään tosiaan niitä muitakin kuvia. Mutta tämä on näppärä batch-työkalu myöskin näiden PDFien tulostamiseen. Ja mä resettaan tästä tämän kyseisen näkymän ja jatkan mun suunnitelmaa. Mutta hei, jos tulee jotain kysyttävää, saa aina kysyä, ottakaa yhteyttä, katsotaan yhdessä ja testatkaa ja otetaan lisäkoulutusta, mikäli tarvis. Hei, tervetuloa Sitemapsin pariin. Moikka!